Ruokaviikko. Meidän piti pitää ruokapäiväkirjaa viikon ajan. Vähän päiväkirja. Merkintä jännittää tämmönen. Mielenkiintoista ollut. Mä päätin, että mä lähden mukaan tuohon kammuhaasteeseen, niin mä puhuttiin siitä hirveästi, että siitä ollaan niinku rehellisiä. Sen, mitä oikeasti syö, niin itsensä tarkkailu, niin se pitää olla sit rehellistä, että voi syntyä tuloksia. tajuaa sen, että miten paljon se vaikuttaa siihen kaikkeen tulokseen ja kaikkeen, että mitä työntää suuhunsa. No tää ruokajuttu, niin tässä sit tapahtui sellainen pommi. Laiskuus on yksi iso asia. Mä en jaksa niin olla koko ajan miettimässä, että mitä syö. Sitten tulee myös pommi, koska kuten sanoin, pitää olla rehellinen. Yritän semmoista ajatustapaa tässä opetella, että vähän koko ajan tai lyhyin väliajoin vähän ja koko ajan ja vähän ja koko ajan. Mä sain selville, että mä syön siis noin yli 1000 kilokaloria liian vähän. Sen mä huomaan, että se on mulle vaikeeta, että mun välit venyy liian pitkiksi ja sit mulla on jo niin huutava nälkä, että sit mä syön ihan mitä vaan ja kuinka paljon tahansa. Mulla pitäisi olla se 2000 jotain, 2200 pitäisi syödä päivässä, että kroppa voi lähteä rakentamaan sitä massaa, tai sitä lihasmassaa, ja mä syön siis 1000 kilokaloria liian vähän. Ja mä tiedän, mistä se johtuu. Ja sit tää on silleen mulle pommi, koska vitsi, on vähän vaikeaa puhua tästä asiasta. Mä joskus teininä sairastin 10 vuotta anoreksia, bulimia yhdistelmää ja muutin ulkomaille ja voin ensimmäiset vuoteni siellä ulkomailla tosi huonosti. Et silloin mulla oli niinku pahin tää mun syömishäiriöni. Ja sit kun mä olin ollut siellä muutaman vuoden, niin sit mä päätin yksi päivä, mä vaan heräsin aamulla ja sanoin, että nyt tää loppuu. Ja käsittelin asiaa, mietin syitä ja seurauksia ja mä oon luullut, että mä oon niinku parantunut. Mutta en mä sit vaikka oo. Tai sillä tavalla, että mä oon niinku tän stressin ja kaiken sisällä, niin mä näköjään vieläkin kontrolloin syömistäni. Että mä kiusaan itteni. Ja se, että mä tein ton ruokapäiväkirjan, niin se avasi mun silmiä, että mä edelleen, vaikka tästä on 10 vuotta aikaa, kun mä luulin, että mä oon niinku parantunut, niin en mä sit ookaan. Että mä vieläkin käytän ruokaa semmosena välineenä. Mä syön tasaisin väliajoin, mutta kun mä katsoin sitä ruokapäiväkirjaa, niin, ja mulle sanotaan, katsotaan mua silmiin ja sanotaan, että sä syöt ihan liian vähän. Niin kyllä se nyt aikamoinen pommi on. Ja sit mä joudun palaan siihen ruokapäiväkirjaan ja katsoa niitä faktoja ja ajatella, että mä en ole vieläkään niin kuin ihan ok. Että mä oon paranemaan päin, mutta se oli aika pommi. Mä tajusin sen myös, että monesti jos me ollaan yhdessä syömässä jossain, niin silloin on tosi erilainen tapa syödä kuin mulla. Mä syön aika nopeasti ja se on myös yksi, mihin mun täytyy kiinnittää huomioon, että söisi pikkasen hitaammin. Niin Kristal tekee sitten sillä, että mä saatan aika hotkasta sen ruoan niin kuin heti. Ja Kristal on sitten taas semmoinen, että se närppii sitä ruokaa.
Ja miksi mä kerron tästä on se, että mä haluan olla rehellinen. Ja se, että tommoset asiat, noinkin iso juttu, niin ei se ole niin helppoa sitten. Tai ei se, meille jää niitä mörköjä näköjään. Ja mä, ihan käsittämätön pommi. Jotenkin saan kiinni siitä ajatuksesta, kun Heidi sanoi meille, että se ei syö, että sä et syö tarpeeksi. Nyt mä tiedän, että mun pitää syödä enemmän, piste. Niin mä kyllä ihan allekirjoitan sen. Mutta kaikille ne, jotka kärsii nyt jostain tollasesta, niin haluan vaan tämän kautta toivottavasti, että menkää, hakekaa apua ja puhukaa ihmisille ja tollasta. Vitsi, aika hurjaa. Tai vasta 3. viikkoa. Ja näin meitä koulutetaan, aikuisia ihmisiä syömään oikein. Tähän tässä vielä käy. En tiedä.